Nykyään puhutaan, käytetään termiä identifioitua ä, tiettyyn sukupuoleen ja, ja se on must sikäli, tai siinä pointissa avattiin kanssa, että musta se on sikäli hyvä äm, termi, koska siinä tehdään erotus tämän sukupuoliekspressioinnin ja sen identiteetin kanssa selkeästi, mm. että sun pitää, niinku, se on jollekin ihminen tietoinen prosessi yrittää niinku, ä, tiedostaa se, että miksi sä identifioidut, etenkin jos sulla on sä, erinäisyys, jos sä oot transihminen mm. esimerkiksi. Tai muun sukupuolinen tai näin. – Just niin. Mutta et, et se identifioitumistermi ei tarkoita sitä, että se olisi joku, että se olisi ikään kuin keksitty juttu. Itse päätetty joku päivä vaan. Just niin. Että Joo. Sä niin esimerkiksi lyhyenä ihmisenä voisit yksi päivä identifioitua pitkäksi tai mm. jotain tämmöistä vastaavaa. Kyse ei ole sellaisesta, sitä termiä identifioitua ei voi käyttää niin, tai ainakaan pitäisi käyttää mm. niin, vaan että siinä nimenomaan löydetään itsestään jotain, eikä luoda itsessään jotain. Joo. Ehdottomasti. tosi hyvin pistetty se, että, että, se on nimenomaan, että me ei niin kuin lisätä itseämme tai me ei muuteta itsessämme mitään sillä, kun me identifikoidaan, vaan, vaan se on jo meissä ja me löydetään se mm. itsestämme. Ja, ja, kun ihmiset on silleen, no, että, että en mä ole koskaan ajatellut en mä oon joutunut ajattelemaan, että mä tiedän, että mä oon mies ja mä koen, että mä oon mies ja mä oon joutunut ajattelemaan, niin en mä, jotenkin sukupuoli-identiteetti, mut kysytään, niin, niin, jotenkin ihan hullu, että tuntuu sellainen, että ihmiset, jotka joutuu keksimällä keksiä Tietenkään sä et joutunut sitä koskaan ajattelemaan, koska se on ollut napsahtanut niin kuin, tiedäkö, no. naulan kantaa. Sä aina identifioitunut. Niin, se on ollut. Ja se, ja se niin kuin, mitä sun ympäristö on identif identifikoinut sinua mm. ja, ja viestittänyt sulle, niin se ei koskaan tuntunut väärältä. Se on mm. tuntunut aina oikealta. Niin sun ei koskaan joutunut, sä et joutunut kyseenalaistamaan sitä, sä et pohtimaan mm. sitä. Ni, ni, mutta sitten kun kaikilla ei asiat ole näin, niin, niin se, silloin he ovat joutuneet kääntymään sisäänpäin ja ollut silleen, että hetkonen, että tämä ei niinku tunnu nyt omalta. Ja niin, niin kuka mä sitten oikeasti oon? Niin, niin toi on just, että se ei ole mikään keksitty asia, vaan se on ollut siellä usein sisällä kauan niin esim. mun tilanteessa, kun näistä asioista ei puhuttu valitettavasti, mun ympäristö ei osannut kertoa, että tämä on mahdollista. Sun kaltaisia ihmisiä on aina ollut olemassa niin kuin kautta aikojen ja, ja niin kuin mun, mun tarpeita on osattu tunnistaa, niin silloin, silloin niin kuin se oli tosi vaikea alkaa kyseenalaistaa sitä, vaan enemmän tuli sellainen olo, että okei, okay, mä en koe, että mä oon tämmöitä muut sanoo, mä en mahu siihen, mä en riitä siihen, mä en ansaitse niin kuin periaatteessa elää tai olla tässä yhteiskunnassa. Mm. Ja nykyään, kun on noita mahdollisuuksia, miksi niistä pitää puhuukin, on se just, että kun sillä lapsella on vaikka semmoinen epämääräinen kokemus, että onko minulla jotain vikana, onko mä vääränlainen ja vitsi, että miksi mä oon tämmöinen, ja se tuo sitä itseinhoa ja epävarmuutta itseensä, niin sitten tulee niitä niin kuin sanoja ja, ja tarinoita, että okei, okay. ja silloin he pystyvät etsimään, että onko tämä paha olo minun sisällä, voiko tämä johtua tästä asiasta. Hmm. Silloin ne pystyy identifikoitumaan siihen, mutta se pa- paha on ollut siellä jo. Että se ei ole. Ja kun ihmiset sanoo, että no mikä se, että nykyään kaikki lähtisi niin kuin muuttaa, niin voin kertoa, että tuskin kukaan, joka oikeasti mahtuu normeihin, haluaa elää transihmisen nahoissa, vaan sen takia, että se voittaisi olympia kultaa tai vaan sen takia, että se saisi mennä urkkimaan hmm. toisia puukukoppia. Kun voin kertoa, että se voi olla joka päivästä pelko helvettiä käydä edes kaupassa tai missään, niin hmm. ei, ei, sitä niin kukaan lähde. Tai johonkin leikkaus, korjausprosesseihin. Niin se on kivulias, kallis ja niin fyysisesti kuin henkisesti niin kuin raskas prosessi, niin ei siihen kukaan lähde niin huvikseen.